No HJK:lla vaihtui valmentaja tuossa tämän kauden aikana. Miten sun mielestä tämä Banan aikakausi on lähtenyt käyntiin? Näkyykö pelissä jotain ihan selkeitä muutoksia sun mielestä? Joo, todella selkeitä. Banalla on hyvin selkeä tapa tehdä asioita ja se mitä tehdään treenikentällä, niin se kaikki perustuu siihen, että niitä yritetään tuoda sitten peliin. Ja se koko puolustuksen organisaatio, mitä meillä nyt on ollut, niin se on ihan puhtaasti Banan toistamistaan sitä treenikentällä. Ja tietenkin se on yksi, että sulla on filosofia, toinen, että saat pelaajat ostamaan se. Ja nämä molemmat asiat on käynyt ja tulokset on ollut sen osalta hyviä. Ja mun mielestä me koko ajan parannetaan ja mä tykkään sen. Musta se kaikki, mitä tapahtuu kentällä, se on seurasta siitä, mitä on tehty treeneissä ja organisaatiossa ja seurassa muuten. Ja mun mielestä tällä hetkellä se näyttää erittäin hyvältä. No tänään oli yleisö ja semmoiset 3700 suurin piirtein. Onko toimitusjohtaja siihen tyytyväinen? Jokainen katsoja, joka tulee, niin siitä ollaan kiitollisia. Sehän on ihan selvää, että me kilpaillaan monen muun asian kanssa ihmisten vapaa-ajasta. Ja meille se kaikkein tärkein yksittäinen mittari on se, että kuinka paljon meidän kausikorttilaisuudet kasvaa. Ja ne on kasvanut joka vuosi ja meidän fanit on ollut erinomaisia tänä vuonna, pitänyt hyvää kannustavaa fiilistä täällä, koska se on iso osa ottelutapahtumia, mitä ne on täällä kotiottelussa tehnyt. Ja me ollaan tehty myös se, että me on laitettu ne tuohon maalin taakse ja yhteistyössä heidän kanssa on löydetty keinoja, millä pystytään sitä edistämään, koska kaikki tällaiset yhteisöllisyyden muodot, joita pystytään jalkapallon ympärille muodostamaan, niin ne on sitä kulttuuria ja totta kai siinä vaiheessa, kun meidän katsojakeskiarvot nousee, niin musta se on yhtä iso osa on sillä se, että mitä tapahtuu kentällä, mutta myös se, että meillä on iso laulava fanikatsomo, niin silloin se ottelutapahtuma myy itse itseään. Et se on iso osa myös meidän markkinoinnillista strategiaa. No, sulla on varmaan jonkinlainen käsitys siitä, että onko HJK Helsingissä, niin onko se semmoinen puheenaihe, että puhuuko ihmiset paljon HJK:sta? No, tällä hetkellä koko ajan enemmän se pointtihan on se, että markkinointi tai seuran luominen ei ole sitä, että edellisenä viikonloppuna laitetaan tai edellisen päivänä tai samana päivänä laitetaan lehteen mainos, vaan se on sitä, että me koko ajan erilaisia tapoja, sosiaalista mediaa, suora markkinointi, mainontaa, erilaisilla tavoilla pyritään olemaan ihmisten keskusteluissa ja saamaan se huomioarvo. Ja se on ympärivuotista, siinä pitää olla systemaattinen, se pitää olla pitkäjääntinen. Tällainen asia, niin se ei ole niin kuin sprintti, vaan se on vauhtikestävyyslaji. Ja sun pitää koko ajan olla ihmisten top of mindissa, että sä olisit niiden puheaihe. Ja mun mielestä me ollaan onnistuttu erittäin hyvin siinä. Totta kai sitten buumi tulee myös muista asioista, jos on tullakseen ja jos sellaisen ansaitsee, mutta nyt on ihan perusvirinä on hyvä, jonka päälle pystyy rakentamaan selkeästi. No, sä oot käynyt koko klubin ton junioriputken läpi ja pelannut edustusjoukkueessa muutamankin otteeseen. Mitä sun mielestä tarkoittaa klubilaisuus? Mitä se on? No joo, siis mä laitoin 82. tuolla Kannelmäen hiekkakentällä laitoin klubin paidan ensimmäistä kertaa päälle ja mä oon kokenut, että klubilaisuutta se on sellainen elämänmittainen matka, että sulla on eri tasoilla sä voit olla sitä, että ensiksi mä oon ollut pelaajana, sit mä oon ollut ammattipelaajana, mä oon aina ollut kannattajana ja mä toivon, että mun lapset on tässä ja mä oon ihan varma, että on, että se on sellainen, että tässä on niin paljon kiinnittymiskohtia, olit se minkä ikäinen, oli sun tilanne mikä tahansa, niin sä löydät täältä erilaisia yhteisöjä, mihin kuuluu. Ja musta siinä klubilaisuudessa kuitenkin siinä hyvällä tavalla perustuu sellainen niin kuin perinteisyys ja sit sellainen kulttuuri, että jokaiselle on tilaus ja tietenkin ainakin se, että yritetään menestyä. No, HJK on iso junioriseura täällä. Minkälainen vastuu HJK:lla on nuorten kasvattamisessa? No se on aivan mielettömän iso ja sehän on todella tärkeä osa meidän seuraa. Et jos ajatellaan, että meillä on 2300 junioria perheineen, niin totta kai kun ne on viikoittaisissa tekemisissä meidän kanssa ja panee HJK:n pelipaidan jossain päälle ja niitä valmennetaan ja ne kuuluu seuraan, niin meillä on myös mahdollisuus tehdä hyvää, meillä on mahdollisuus jättää jälki ja silloin se vaatii myös seuralta, että me annetaan niitä hyviä
hyviä impulseja ja hyviä kokemuksia siitä, että jalkapalloseurassa toimiminen, oli se sitten pelaaja tai talkootyöntekijä tai taustahenkilö, niin se on hyvä kokemus. Ja se, niin, että sä kuulut silloin siihen perheeseen. Ja siinä voi tuoda paljon hyviä asioita esille. Sen lisäksi, että meillä on iltapäiväkerhotoiminta, meillä on esikoulutoimintaa, meillä on senioritoiminta, meillä on hyvin erilaista toimintaa, ja se kuuluu sen seuraan, että löytyy niitä liittymiskohtia, ja silloin se vastuu myös, että silloin annetaan tietysti laadukasta toimintaa, mutta myös se, että jos pystyy jättämään jonkun muun jäljen niin hyvässä, niin se pitää yrittää myös tehdä. Niin, yksi aika suuri eurooppalainen seura, heidän mottonsa, että enemmän kuin seura, niin varmaan HJK:kin vähän tähän samaan pyrkii täällä Suomessa. Niin, me tehdään ilman, että meidän tarvitsisi tai ollaan edes hirveästi mainostettu sitä, aika harva tietää, että meillä on, että me ollaan kirkon jälkeen suurin iltapäiväkerhotoimija. Meillä on 3-vuotiaista Alzheimer-potilaisia viikoittaisia ihmisiä, jonka kanssa me tehdään töitä, ja täältä lähtee hyvin paljon hymyileviä ihmisiä. Olitte sitten fani, olitte sitten tuu tänne yritystapahtumaan, testauttamaan itsesi kuntotesteihin tai tulitse sitten katsomaan HJK:n peliä, mihin katsomaan osaan tahansa, tai pelaat sä HJK:ssa, oot sä äiti tai isä, niin kyllä me halutaan pystyä tarjoamaan niille jotain sellaista, että klubilaisuudessa on hyvä asia olla mukana. No, tähän loppuun vielä Aki Riihilahti, tämmöinen perinteinen työpaikkahakukysymys, mutta ei kysytä susta, vaan kysytään klubista, että missä näkisit klubin 10 vuoden päästä? Se on ihan selkeä asia. Mä oon miettinyt moneen kertaan, että minkä mä haluaisin nähdä, että mikä se olisi se otsikko. Se otsikko on se, että joku meidän oma juniori ottaa toisen oman juniorin paikan ykkösjoukkueesta, kun hän lähtee eteenpäin Eurooppaan. Se kertoo sitä, että me ollaan nimenomaan kasvattajaseura, joka pyrkii menestymään myös eurooppalaisesti, pyrkii tuottamaan eurooppatasoisia pelaajia. Ja se kuulostaa yksinkertaiselta, mutta se vaatii niin paljon. Se tarkoittaa sitä, että sulla on oltava olosuhteet, sulla on oltava tarpeeksi paljon valmentajia, sulla täytyy olla taustaorganisaatio, sulla täytyy olla yhteisö, joka kaikki tähtää siihen, että me saadaan ihmisille laadukas matka, olisi sitten kilpaurheilussa tai harrastetoiminnassa, niin silloin tämä asia voi toteutua vain näitä kahta asioita tekemällä. Muuten se on lottoa tai sitten se on epätaloudellinen yhtälö. Hyvä. Kiitos, Aki Riihilahti. Kiitos.